Lomasomessa.fi on matkamessuilla. Nyt on hyvä ajankohta miettiä paitsi hiihtolomaa, myöskin ensi kesän lomakohteita perheelle tai vaikka romanttisesti pariskunnalle. Nyt on hyvä hetki lähteä mukaan katsomaan, mitä täältä löytyy. Ylläksen monitoimimies Jari Ikkelä, nyt on mahdollisuus mainostaa, mitä kaikkea mielenkiintoista löytyy Ylläkseltä hiihtolomalle lapsiperheelle. No varmaan se tärkein ainakin, mikä meiltä varmasti löytyy, niin on lunta. Eli tällä hetkellä Lapissa on ollut hyvä lumitilanne jo koko alkutalven ja paremmalta vaan näyttää, lisää tulee koko ajan. Hiihtolomathan perinteisesti on perheiden aikaa ja silloin se tarjonta myös sitä, mitä siellä on suunniteltu, niin on aika pitkälle perheille suunnattua. Ylläksen ykköstuotteethan on kuitenkin aina ne ladut ja rinteet ja siellä ulkona liikkuminen. Ja sen lisäksi siellä on vähän räätälöity lapsiperheitä varten muun muassa tämmöisiä nuorisokonsertteja. Tulee nykystaroja sitten vähän esiintymään aikaisempaan aikaan ja pääsee lapsetkin katsomaan näitä ja niin päin pois. Sittenhän esimerkiksi hiihtokoulut järjestää just hiihtolomien aikaan paljon erilaisia viikko-ohjelmia. Löytyy muun muassa Wernerin hiihtokouluja ja löytyy Kinoscamp lumilautaleirejä ja näin päin pois. Että kyllä se aika perinteistä se on se hiihtoloman tarjonta ja tällä hetkellähän tosiaan se lumi on jo aika hyvä juttu. Inari Saariselkä-matkailun johtaja Tarja Manninen, mitä teillä on tarjota perheille hiihtolomalla? Eli meillähän on hyvin laaja, autenttinen Lappi-alue. Eli me olemme pohjoisin Lapin alue ja meidän alueella sijaitsee Saariselkä, joka on tämmöinen perhematkailukohde, eli laskettelua, hiihtoa, koiria, revontulia, kaikkea mitä Lappi voi tarjota. Ja sen lisäksi meidän alueella on saamelaiskulttuuria, eli meidän alueelta löytyy 3 erilaista saamelaiskulttuuria, eli Inarisaami, Pohjoissaami ja sitten Kolttasaami. Ja alueella on hyvin paljon poronhoitoa, mikä varmasti lapsia kiinnostaa nähdä oikeita poroja, päästä poroajelulle ja myöskin tavata ihan oikeita poromiehiä. Eli meidän alue ei niinkään ole tämmöinen hulabalopaikka, vaan juuri perheiden rauhallinen, luonnonmukainen ja autenttinen kohde. Mitäs kun moni miettii, että siellä voi olla aika kylmä, niin pelottaako se? Ja mitä voi tehdä sitten, jos tulee semmoinen -40 asteen pakkaspäivä? No, sitten voi mennä Saariselällä kylpylään, voi mennä Angry Birds-puistoon, eli olla sitten sisätiloissa, jos säätila on liian kylmä. Mutta näin pohjoisessa asuvana ihmisenä sanon, että minua enemmän paleltaa täällä, missä on märkää ja tuulista, kuin siellä, missä on kuivaa ja kylmää. Sehän on pukeutumiskysymys. Täysin vaatteesta kiinni. Oulun matkailun toimitusjohtaja Janne Soini. Mitä te myytte Ouluun haluaville perheille nyt hiihtolomalle? No kyllähän meillä tietysti hiihtoloma on kovan sesongin aikaa ja lapsiperheille meillä löytyy sekä sisäaktiviteettia että ulkoilmassa tapahtuvia aktiviteetteja. Meillä yhtenä uutena sisältönä, mitä meillä Ouluun saatiin auki, on Superpark, eli tämmöinen erittäin suuri sisäaktiviteettipuisto, missä löytyy itse asiassa ihan kaikenikäiselle toimintaa. Toinen yksi mielenkiintoinen paikka meillä on Tietomaa, eli Suomen vanhin ensimmäinen tiedekeskus. Ja siellä myöskin uutta näyttelyä ollaan saatu pystyyn, eli paljon mielenkiintoista tapahtumaa riittää. Myöskin sitten hiihtoloman aikaa niin meillä on Nallikarissa, eli tuolla merenrannalla, niin meillä on talvikylä auki. Ja totta kai jäätynyt meri mahdollistaa myöskin hyvin paljon erilaisia eksoottisia aktiviteetteja. Tommi Nevalainen siellä tiskin takana, edustat Arctic Milk-yhtiötä ja täällä lukee, että Kiuruvesi on Luomu-Suomen pääkaupunki, niin mitä se tarkoittaa? Miksi juuri Kiuruvesi? No siis tuotanto, kaikki mitä tehdään, alkutuotanto ja tämmöinen, niin on luomuperäistä siellä, Suomen suurinta aluetta tässä luomutuotannossa. Ja mitä sulla on täällä esillä? Multa löytyy näitä meidän käsin tehtyjä, erittäin upeita, laadukkaita suomalaisia juustoja. Eli löytyy vuohenjuustoja ja lehmänmaidosta tehtyjä juustoja. Mikä on tämmöisen luomun tai luonnonmukaisen maitotuotteen kysyntä tällä hetkellä? No varmasti olisi kovempi, mutta esimerkiksi luomumaito ei, sen tuotanto ei riitä tällä hetkellä juustojen tekemiseen niin kuin suurimmassa mittakaavassa. Eli semmoisia pieniä meijereitä on, jotka pystyy erikoistumaan tähän, mutta ne on hyvin alueellisia. Eli luomumaitoa ei saa tarpeeksi tällä hetkellä mistään päin Suomeen. Mutta siis maun puolesta varmaan kysyjiä riittää. Varmasti riittäisi joo, ja täytyy myöntää, että itsekin on siirtynyt tähän luomumaitoon sen takia, koska sitä luomumaitoa ei homogenoida ollenkaan. Se on se. Ja maku on varmaan parempi kuin sitten näissä normaalimaidoissa.